Moi Henna, mitä sä teet tällä Vaskiviikolla? Mitä sun työnkuvaan kuuluu? No, jos mä oon infon päällikkö tai esimies, miten tämän ottaa, niin täällä siis minä tiedän, ketkä tietää mitähin. Ja lipunmyyntiä on sitten näiden paitojen ja muiden erilaisten tuotteiden, että tätä kautta kulkee sitten tieto aika paljon. Sieltä löytyy hienoja paitoja. Joo. Ootko kuinka pitkään ollut näissä hommissa? Tämä on nyt 3. kesä. Okei, olet viihtynyt siis. Joo. Minkälaista on olla Vaskiviikolla töissä? No, välistä se on vähän rankkaa, kun kaikki tulee yleensä kerralla tekemään ne asiat, että majoitusmaksuja maksamaan. Mutta siis tää on oikeasti mukavaa hommaa, että syystä me on tänne uudestaan tullut, kun on hyvä. Sä oot yksin tässä tällä hetkellä, onko tällä mitä sit ruuhkatilanteessa, niin löytyykö apuvoimia? Kyllä, kun tässä on toisten työntekijöiden toimisto tuossa vieressä, niin että apuja löytyy ja muuten kesätyöntekijät saa apuna, niin harvemmin ihan yksin. Joku juoksee aina paikalle sitten. Joo. Kyllä apuja löytyy. No mitäs festivaali alkaa olla loppupuolella? Mitä tästä eteenpäin? Onko tänään vielä kiirepäivä? Itse nyt alkaa rauhoittumaan, kun suuri osa kilpailijasta on lähtenyt. Niin tää hiljenee koko ajan enemmän ja enemmän, että menee sitten siivouspuolelle. Aha, paikkoja siivoilla ja väki lähtee kotiutumaan sitten. Mutta tänään on vielä Nousibrassin toinen keikka. Onko siitä odotettavissa jonkinlaisia kyselyjä? Tosi paljon. Eilen oli sama juttu, että tähän tulee porukka kysymään lippuja, onko, ja yritetään laittaa sitten näille paraus- ja jonotuslistalle. Niin ne oli loppuun myyty, mutta saivatko sitten rannalle ruikuttamaan jääneet vielä lippuja? Sai, siis tosi moni sai. Että just soitettiin tuonne että laittakaa jonotuslistalle, että meillä tämän verran lippuja tällä henkilölle, niin tosi moni sai ja vielä oveltakin, kun ei tulleet lunastamaan, jotka oli parannut. Aha, niin varanneet jättävät saapumaan. Okei, selvä. No mitäs sä teet Vaskiviikkojen jälkeen? Pääsitkö viettämään kesälomaa? Siis ihan oikeasti pääsin ensimmäistä kertaa koko kesän lomalle, että kuukausi ja sitten koulu. Kiirettä on pitänyt ja univelat on kuittaamatta. No, aika pitkälti. Okei. Kiitoksia ja hyvää kesää sulle.